Varmaan viimeiset pohjoistuulen rippeet menneeltä viikonlopulta. Olipas kylmä viikonvaihde. Tänä iltana Ravehkilla liikenteessä tämmöistä iltahupiajelua. Teräsrunkosta kyytiä. Lähiöasfalttireittejä. Sanotaan vaikka Kirkonkylän lenkiksi, kun mennään Helsingin pitäjän Kirkonkylän kautta. Tälle iltahupi lähiöasfalttilenkille tulee mittaa joku 16 kilsaa. Minä olen Tapio T. Tervetuloa kyytiin. Noniin. Kehätien kohdalla vähän suunta muuttuu. Toivottavasti on vähän suojaisempaa. Aika julma tuuli. Vaan sen takia mä vähän lähikin. Hyvä välillä vähän koittaa puskia vastatuuleen päin. 18,9. Se on ihan mukavaa vauhtia. Ainakin tällä pyörällä vastatuuleen. Helsingin Kyrkkoby. Pienen hetkisen istahan tuossa Kirkonkylän myllyn padolla. Tuolta päin tultiin viime Jokigravelissä useita kertoja pyörillämme. Terveisiä Jokigravelistit. Pyöräni minä jätän tähän. Keskinopeus 19,3 tuosta vajaan 9 ajalta. Se on hyvä. Aivan erinomainen. Tuossa saa kello pyöriä ja keskinopeus saa laskea. Jos se on 16,8 plus miinus jotain, kun pääsen kohta kotiin, niin se on aivan erinomaista sekin. Hei, Pannaanin kimppuun. Valitettavasti en enää muista monesko pyöräilypannaani se on tälle vuodelle, kun viime lenkillä minä söin 1,5 pannaania ja se sotki mun laskuni. Täytyy käydä suhaamassa tätä lenkkiä useamminkin, niin saamme nähdä kuinka tuossa Pöpelikössä kevään vehreys edistyy. Kevät on Etelä-Suomessa sillä justiin nupullaan. Paju kukkii. 16,2, hyvän aika, se on liian alhainen. Äkkiä kotiin. Patteja myllyyn. Ilta-auringon asettuessa pitemmäksi käy varjopyöräilijän. Runollista. Siinä on jotain maalauksellisesti inspiroivaa. Pitkiä varjoja. Silti vielä auringonvaloa jäljellä. Sekä brevettimuistoja Lahden raviradalta, jotain tämmöstä pitkin. Paineli sinne Lahden raviradan parkkipaikalle. Mä kirjoitin muistaakseni reittiselvityksen, että Lahden raviradan hevospolku parkkipaikkaa kohti. Sitten kirjoitin jotakin, että 300 metriä 15 parkkipaikan läpi Renkomäen suuntaan.
Läpi meni selitykset. Siis paperisen tielistan käännös käännökseltä vanhan koulukunnan tyyliin. Nyt on tietysti tämä tämmönen, että jos saman reitin tonne löysi ja lähtisi ajamaan, niin kyllä se kiltisti sinne Pavoseheskapoluille heittäisi. Talutushommiksihan se meni. Tää hyvä juttu jäi kyllä elämään. Ai että. Keskinopeus on aivan mukava, kun se tuossa 17 pyörii pysähykset huomioiden. Simuloi hyvin niitä meikäläisiä aika tavallisia nopeuksia. Jes, tästä tulee semmonen 16 kilsaa, niin mä lähden tästä kotiin päin polkeen. Paljon ei oo enää jäljellä. Hyvä ystäväni, on tullut aika kiittää sinua siitä, että olit tällä iltahupipannaani lenkillä mukana. Toivottele iloa ja rauhaa sinun päiväsi. Takku varmasti tavataan seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten jutujuurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Heippa!